Tervetuloa tutustumaan standardeihin linkittyen vastuullisuuteen. Tämä video on osa vastuullisuusvideosarjaa, joka on tuotettu vastuullisen tuotannon ja johtamisen koulutuksen erillisrahoitteisessa JOTPA-projektissa. Standardit voidaan kytkeä kestävän kehityksen tavoitteisiin ja nähdä niiden yhdessä edistävän vastuullisuutta. Tälle videolle on nostettu muutama standardi. Niiden välillä voidaan löytää kytkentä kestävän kehityksen tavoitteisiin. Otetaan yhdeksi näkökulmaksi vaikka ISO 14000, joka on ympäristöjohtamisen standardisarja. Ympäristöstandardit tuovat pelisäännöt globaaleille markkinoille ja tukevat kestävää kehitystä. Tältä osin ISO 14000 standardi kytkeytyy ESG:n ympäristönäkökulmaan. ISO 45000 vastaavasti linkittyy ESG:n sosiaaliseen näkökulmaan. Se on työterveys- ja työturvallisuus johtamisen sarja. ISO 9001 laadunhallinta on yleisesti käytössä muun muassa teollisuudessa. Se on osa ESG:n hallintanäkökulmaa. Kun hyödynnämme tunnettuja standardeja ja käytäntöjä, kestävyysraportointi on vertailukelpoista ja läpinäkyvää. Myös riskit ovat tällöin hallittuja. Standardit osoittavat, että organisaation prosessit eivät perustu vain väittämiin, vaan hyväksyttyihin käytäntöihin. ISO-standardeja voidaan käyttää jäsentämään vastuullisuustyötä ja raportointia. Tällä videolla kävimme läpi standardeja, jotka luovat puitteet vastuullisuudelle. Jos haluat tietää lisää muista vastuullisuuteen liittyvistä teemoista, kuten raportoinnista tai viestinnästä, niin kannattaa katsoa myös vastuullisuusvideosarjan muut videot. Sarja koostuu seuraavista videoista. 1. Vastuullisuuden peruskäsitteitä. 2. Vastuullisuusraportointi. 3. Standardit ja niiden merkitys vastuullisessa liiketoiminnassa. 4. Vastuullisuusviestintä. 5. Vastuullisuudesta yleisesti vastuullinen liiketoiminta.